Jansila taiteillaan, jaa. Taulu on tässä, mutta minä maalan tätä koko ajan. Tässä mä nyt tätä taiteilen. Että Mikkelin kuva on ihan väärin päin näköjään. Tässä mä nyt tekisin. Onko tätä alhaajalta ihan väärin näköjään? Varmaan. Se vissiin yllä tuolla taulu vissiin. Oi, siinä on teltta. Jaa, onko siellä sadeilmoja tänään? Jaa, se maalaa edelleen näin hienosti näin. Ai, onks tää epävireisesti maalattu? Niin, se taitaa olla, mutta se on ihan väärinpäin tämä koko taulu. Mä en saa yhtään tässä se, mitä me tässä oikein sekoitaan. Ja nyt tosiaan tulee se keltaista maalia. Nipa joka paikassa sen tätä onkin. Joo, tässä nyt tässä taivutan. Tässä mä nyt tässä nyt... tämä pensi oli ihan sekaisin. En pysty maalaamaan tätä millään. Otetaan vähän punaista väriä tänään. No, jaa. Mitä se nyt taas onkin metelöi? Mikä tää se oli? Ai, onko mun vattaansa jotain pielessä vai onko se sekaisin? Mitä nyt siellä tapahtuu tänään? Tuhkataan vaan edelleen tänään vaan. Ja tässä edelleen taiteillaan niin. Ei, älä nyt enää ajattele niitä mansikoita. Mansikoita on ihan... Mitäs mä nyt tässä oikein horiseen? Ei se olekaan elefantti. Jaaha. Mitä täällä Sirkus Hermanni oikein täällä on murheissaan? Mitä on vielä tänään? Mitä sä oikein itket siinä? Mikä on nyt on murhe tänään? Voi voi. Ai se lääkäri vissi sanoi sulle jotain, mitä hä? Onks jotain nyt vielä? Tuus nyt tähän istumaan kuule ihan rauhallisesti vaan. Sano vaan, että mikä sulla oikein tänään? Ai jaha, sulla on selkä jumissa. Voi voi sentään. Nyt oli vähän heroisin, on vähän näin. Älä nyt siinä itke siinä. No, nyt sinä ruvetaan nyt enää muehtimaan siinä. Tämän tässä koko ajan tuttaantuu tässä näin, kun mä tässä jumppaan. Ai, että suora minuuttia. Ei, älä nyt siinä itke siinä. No, älä nyt siinä murehdi siinä liikoja. Yritä vaan siinä pelleillä, mutta ei nyt siinä kannata ruveta tosia pelleilee. Ei, älä lopeta! Ei, minä en jaksa enää tämmöistä enää pelleilyä, kiitos. Etkö sinä hieman ei tajua, että minä tässä olen. Olen vahingossa mennyt ihan väärään suuntaan. Älä nyt sinä bollota. No, älä nyt sitä huiskista liinaasi. Huomatko käsiäni? Mulla on tässä vähän taiteilu kesken. Ai on vai? No, mitä sinä nyt tässä? Ai, menikö se pois? Jaa. Siis, missä? En minä näe sitä missään. Annas kun minä mutta mä oon ihan sekaisin. Ei, älä nyt siinä, koko ajan. Mitä sä nyt siinä oikein meet? Mitä sinä oikein sinä meinaat? Häh? No maksetaan vaan rahat pois ja veksini lähdetään tästä elämästä. Mitäs mä nyt tässä teen? Mä oon ihan polassa. Mitäs minä nyt teen? Hetkinen. Minäkin oon hakemassa jotain, mutta älä sinä huiski sitä liinaa, hei. Käyn täällä sisällä. Hermanni. Mitäs mä nyt täällä sisällä teen?
Ei mut taisi, voi mitä mä oon ihan raivona tässä, mitä minä nyt teen. Kaikki on nyt ihan sekaisin. Mitä mä nyt teen, kun en näe, mitäs mä nyt teen? Ei siellä ole mitään, mitäs mä nyt tää, okei. Jaha, hän kaataa, ja nyt se meni maahan, no niin. Sinne meni sit kaikki vedet sitten maahan. Ja nyt otti vettä näköjään. Tuunut sieltä, pois sieltä, me pääsisin pois täältä. Ei, au! Sinä senkin, sinä... Jaa, mitä sä nyt täällä oikein huudat täällä? No, no, no. Ei, nyt minä jätä semmoisen, huomaatko, tässä on lasisen vettä. Ota nyt siitä vaan. Se voisi ehkä rauhoittaa hetken. Ei se rauhoita. Kun on lanti, niin nyt hukkaan. Eikä fekseli enää ole. Anteeksi. Fuski voi ihan väärää suunta. Voi ihan nenää. Mitä sinä nyt tein? Minne sinä oikein olet menossa? Noin, se oli siinä.